Tervetuloa Kainuun korpielämme ja nyt Leenan kanssa touhuemaan ruvettiin heti, kun Leena tuli tänne, niin ostettiin punajuurta ja nyt me ruvetaan Leena kuori ja minä rupean niitä listimään, niin pistetään sokeria vähän, niin siinä syöpätellään kummasti niitä. Se tämä punajuuri, niin se on hyvän makuusta. Mä tässä ennemmin tehtiin video, mutta näkyy nyt tulevan taas tämä video. Nyt on kello, taitaa kohta olla 7, niin ajatteltiin, että tehdään tämä. Nämä laitetaan tänä iltana nyt lämpimänä. Hyvin lähtee kyllä kuori, niin kuin työ neuvotta siinä. Että aina työ osoittaa hyvin neuvo. Tämmöinen korpioskari, tämä vähän tämmöinen kokkeilija on se kokkello. Kokkello on kaikki. Mikä siinä on? Minä katson vielä sitä. Onko tuossa tuo? Joo. Kokkelemalla mennään eteenpäin aina, niin työ ottaa semmoisia viisaampia kuin minä, mutta koetan minäkin aina jotta aina touhutaan. Tuollakin, no mikä siinä oli? Siinä oli tuommoinen, otetaan pois, ei se ole pakko tuommoista panna tuonne haetoksi, niin silloinhan se lähtee, niin pois, niin ylimääräinen. Muuten kiitoksia teille kahdelle naisihmiselle, kun minä laitan videokameran siihen teidän auto eteen. Minä ajattelin, että ei sinne kukkaa tule, niin tulit pahan se, että olleet vihaisia, että estää heidän autoilun. Eli parkissa se oli se auto ja minä siihen ajattelin, että kyllä mä kerkien sisällä käyvän Leena hakemassa, että ei kukkaa tule, niin. Olit tapaan tulla hupsahtaneet siihen ja ihmettelit, että miten tästä lähetään pois. Mutta olitte niin myötämielisiä, niin kiitos hirveän paljon. Olisin mä voinut vaikka videokin ottaa, mutta kun sitä ei pysty ottamaan toista teitä videoista, olisitte halunneet tulla siihen. Mutta olisitte pyytäneet, että pääsekö ohjelmaan. Niin jos mä oon joskus kuvaamassa tuolla, niin jos työ haluatte tulla siihen videoon, niin pyytäkää, että pääsääkö kuvaan, niin kyllä minä otan teidän. Mutta muutenhan sitä ei saa mennä kuvailemaan ketään. Ei sitä haittaa ole sitten. Ei jokainen tykkää siitä. Mutta tosi viksuja naisia olitte. Kiitos vielä. Tämmöistä tuo. Ajattelin, että tuo esiin nyt. Tämä on kyllä mukavaa hommaa tämä näihin liistiminen. Varmaan mukavaa on syyväkin tätä. Oli aika paljon oli nyt tuossa. Ei tässä ollut niin paljon näitä ollut, mutta nyt on tosissaan paljon tätä. Oli keittämistä ja en kahtonut, että paljon meni tuntia keittäessä. Mutta on se aika pitkä, en tiedä. Aika pitkään sitä saa keittää. Onhan tämä iso homma, että saapihan näitä tietysti valmiinakin, mutta onhan se aittoa tämä, kun ei ole lisäaineita kuin itse tekee. Niin tietää, että mitä siinä on. Se siinä on tämmössä hommassa. Vähän tätä askartelua on, mutta niinhän sitä pitää olla. Minä tykkään aina tälläkin on näperellä näin kanssa. Ja näkki on tuo Leenahin tykkäävä. Tykkää noita laitella. Eli kuorta kun ottaa pois. Siihen tuli taas kerttu, niin ropsautetaan pikkusen sokeria. Maistele. On se suoja hyvää. On se makkeeta kyllä. Voi hyvänä aika. Se vaan, että tätä ei paljon passoa syyvä. Muuten pissi mennä punaasi. Saapi ihmetellä, että mikä tässä on. Mikä häippäni. Vaikka kuinka mieli tekisi syyvä paljon. Mistä minä otin? Tuosta otin ja pitää paikka panna. Ja tuosta noin. Siinä pitää rivattu vähän sokea. Mistä? On se. On.
Niin, on ahkera touhuemaan nyt, kun se on siellä ollut niin himmelissä, niin nämä kotityöt jäänyt tekemättä. Mutta kiitoksia vielä sinne Himmelin porukka, Himmelissä, kun on Kaskela, mikä se oli, niin se paikka, niin otta hoitanneet lennoa hyvästi siellä, niin on tyytyväinen ja kiitollinen siitä. On semmoinen paikka, hyviä hoitajia on siellä. Kiitos vielä paljon. Jaa, kellohi kävä taputtelua tässä. Ihan aika joutu. Se on jännä tuo kellonruoja, että se on aina kiireellinen. On nämä kuule mehevän näköisiä ja mehevän makuusia. Kyllä se ihan oli sopiva. Minä ajattelin, että onnistiko mulla tuo keittäminen, että tuliko liian raakaksi jäikö. Kyllä nämä on pehmeät. Se on aina semmoista kokeilua. Tuonne pannaan tuonne noin ja tuonne noin ja tuonne pannaan tuonne vielä ja tuonne ja sitten sokeria ripsautetaan. Kyllä sinä tämän viikon sopii näitä syöpötellä. Kyllä aina katsotaan, että paljon se pannoo sokeria, mutta minä olen semmoinen sokeripoika. Ei sitä muuten pärjää, jos ei sokeria. Joo, kylläpä se tässä tämä aikahin mennä, mutta vielä on paljon meillä täällä touhuemista, mutta myöpä tässä pikkuhiljaa touhuttaa ja kuorittaa. Ei muuta kuin kiitoksia vielä, kun olette kahtoneet meidän videoita ja tykänneet niistä ja kommenttia, kauniita, ihania kommentteja. Työ ihania ihmisiä, kiitos vielä niistä ja on kanaviakin uusia tiloja ollut ja niitä korttia ja pakettia ja vaikka mitään. Kaikkea hyvää teillekin sinne ja alakuvaa hyvää vuotta. Ei muuta kuin myöpä vielä kuorittaa tässä nämä ja huomenna vissiin tämä ulos tullut tämä video. Eli tiistaa päivä, ei kun maanantaa päivä. Ei muuta kuin hei hei, sano sinäkin. Leena. Hei hei. Eläkää noin siinä. Kuutos lattia. No, ei se haittu, anna olla. Moi moi.